täällä on ihan saatanan kuuma. Lämpöpatteri vähän jää kylmä. Kiinni lämmitty. Tämä monitori, tuo monitori, tuo kone. Modemi ei tee silleen hirveästi lämpöä, mutta tuo 70-luvun lopun vahvisti. Ei siihen paljon enempää tarvita. Täälläkin näyttää justiin samaa, ja sitten tuo alapiskellos oleva. Myös on 24 astetta. Hänne ei ole tätä tuo ajakutin vanha kello, niin se silti kestää jo ihan ilmaa tää päivä, että se tuommoiset uudet paskaleet niin tuollakin päällä on, niin ne menee rikki melkein heti. Valitse vain parasta. No, rupes vituttaa, kun koko ajan netti menee matelevasti ja kaatuu. Se kun sammuttaa modemi, ottaa 5 minuuttia, että päivä taas toimii, kun 5 minuuttia ihan hyvin, ja sitten taas rupii hiastuu, niin mun laitan tuohon tommoset, mun vielä jos johonkin nuille seutuille väsää jonkun läppärin tuulettimeen, niin sitten on paas. Tuli vähän kontaktiliimaa polovellekin. Juu. Täällä mä jatkaan iltaan kahtamaan Super Demo Worldia ja ilta 9:ltä, kun sattuu olemaan perjantai, niin pitäis laittaa tämä Pasiradio soimaan. Hienosti pleikkari kakkosesta otettu siili vähän rödlekelle pätkäksi. Otetaas Sifu, Sysi, Sylitoon. Mitä nyt? En minä tiedä. R.